No niin, Maria-Liisa tuli pois hiihtämästä. Oliko mukava lenkki hiihtää? Kyllä oli tosi mukava. Nyt oli kyllä silleen sanotaan luistokohillaan hirveästi. Me hiihin 50 kilometriä nyt tänään. Ja ihan perinteisellä tyylillä. Nyt lopussa rupesi satelleen vähän lunta. Mutta oli kyllä tosi mukava hiihtää. No joo, oliko siellä paljon väkeä ladun varressa? Kyllä oli ajatellaan ihan aika lailla oli väkeä siellä hiihtelee. Me sitten aina muutamia tuli vastaan ja Pekkarisen Maurin näin ja siellä oli ne eduskunnan pellejä, niin muutamia tuli niin. Nyt on mukava lähteä tästä suihkuun ja sitten sykästä jotain ja alkaa ihan olelle ja olla ellöttelee niin ihan mukava. Oli tossa mukava käy hiihtää nyt tänne.